Mukavaa päivää. Tämän videon näkevät ja kuulevat joka ikinen ihminen maapallolla on loistava, mahtava, upea. Niin hieno ihmisiä, että jokaisen elämän tarina on arvokas tarina. Jokaisen elämästä voisi tehdä elokuvan. Sankaritarinan, mitä selviytyä arjessa, arjen sankarina. Tämä on matka, joka ihminen matkustaa elämänsä aikana ajallisesti noin 85 vuotta. On suurin piirtein hyvinvoivaa, onnellista, mukavaa ajanjaksoa. Uskallan väittää, että elämä on tarkoitettu nautittavaksi. Joskus on kompurointia, taloudellista ahdinkoa, mielenterveyshäiriöitä, mutta pääasiassa kaikki menee hyvin. Moi!